ません。裏山。ウェストマスシオ。やはりいいと思う。いいと思います。ウィスタンメル、ローラスチョブ。レッドグレース。Dear passengers, this is the night train via Kuopalahti to Helsinki. We will stop at all stations. Have a pleasant journey. Hyvät matkustajat, ratatöistä johtuen tämä juna ei pysähdy Vehkalassa. Vehkalaan pääset vaihtamalla junaa Tantahkoskella tai Kivistössä. Bästa passagerare. Grunda banarbeten stanna detta tåg inte i veckan. Ni kommer till veckan genom att byta tåg i Forsen eller Kivistö. Dear passengers, due to track work, this train does not stop in veckan. To get to veckan, please change trains in Vantaankoski or Kivistö. Viimeinen asema ennen B-vyöhykettä. Sista stationen för zon B. Last station before zone B. Seuraavaksi. Hyvät matkustajat, ratat
säätöistä johtuen tämä juna ei pysähdy Vehkalassa. Vehkalaan pääset vaihtamalla junaa Vantaankoskella tai Kivistössä. Bästa passagerare, på grund av banarbeten stannar detta tåg inte i Vehkal. Ni kommer till Vehkal genom att byta tåg i Kungaforsen eller Kivistö. Dear passengers, due to track work, this train does not stop in Vehkala. To get to Vehkala, please change trains in Vantaankoski or Kivistö. Loukkelaan. Klipstaa.